silloin, kun niillä järjestettiin autokilpailuja. Mutta nyt on toisin. Nykyään radat ovat niin buukattuja, että rata-aikaa täytyy varata kuukausia aiemmin, jos aikoo omansa saada. 85% on tällä hetkellä niin kuin tämmöisiä asiakastapahtumia ja merkkikerhotapahtumia sekä koulutustapahtumia. Se loppuu ja sitten kilpa-autotoiminnalle ja niiden harjoituksiin. Iltapäiväksi Alastaron moottorirata oli pyhitetty moottoripyörille ja sen jälkeen radan valtasi Peugeot GTI-klubi. 20 autoa eikä mitä tahansa pösöjä. Kerhon jäseneksi ei pääse kaikilla karvalakkimalleilla, vaan alla pitää olla hieman ärhäkämpi peli. Ennen radalle menoa pelisäännöt käydään läpi ja oikeasta ajoasennosta vaihdetaan muutama sana. Jokainen voi halunsa mukaan vaihtaa myös ajokamppeita. Ainoa pakollinen varuste on kypärä. Osa kuljettajista haluaa päästellä oikein kunnolla ja siksi radalle ei mennä ihan tavallisilla renkailla. Onko tuo ihan vakio, että sä aina vedät sliksit alle silloin kun lähdet radalle? No joissain tapahtumissa ei saa laittaa sliksejä, että täytyy olla sitten, mutta kyllä mä tykkään näillä, ne on turvallisimmat ajakin täällä. Et kun normaali renkaat, ne lämpenee sitten heti muutaman kierroksen jälkeen, että ne ei niinku pidä täällä. Ja sitten itse asiaan. Alastaron kierros on osalle täysin outo, joten ajolinjat käydään läpi letkana. Ja sitten kaasupohjaan. GTI-klubilaisten mukaan ratatouhu ei ole päätöntä kaahailua. He kutsuvat sitä vapaaksi harjoitteluksi. No nimenomaan tuntee sen auton ajo-ominaisuudet, jarrut, ehkä äkkinäisiä liikkeitäkin, miten se vaikuttaa ajamiseen, ajokäyttäytymiseen. Ja yleinen huomiokyky kasvaa, koska se on tarkkana koko ajan. Kyllä mä oon oppinut niin kuin paljon täällä radalla, justiin niin kuin esimerkiksi liukkaalla tai mitenkin näin ääritilanteessa jotain huono keli tai jotain tämmöistä, niin kyllä se niin kuin auttaa ja mä tunnen niin kuin auton paremmin ja näin. Niin. Vapaissa harjoituksissa Peugeot GTI-klubilaiset saivat päästellä niin lujaa kuin kukin pystyy. Kerhon vuosittaisen ohjelmaan kuuluu muutakin kuin niin sanottua laillista kaahailua. Hyvin usein käytetään poliisien ajokouluttajia ja ennakoivaa ajoa, väistyä eri pinnalla. Yllättäviä tilanteitakin, tulee joku este yhtäkkiä eteen ja pimeän ajon kurssi on myöskin semmoinen, kyllä se panee ajattelemaan. Jokamiehen ratapäivät ovat siis hauska ja edullinenkin ajanviete. Mutta vaikuttaako rata-autoilu harrastajan ajokäytökseen liikenteessä? Luisuuko kaahailu myös kaduille vai purkaako radalla päästeleminen vauhtihaluja turvallisesti? No kyllähän se tietenkin kiusaus on, mutta täällä mä saan ihan tarpeeksi ja mä käyn harrastamaan vielä mikroautoilua, niin se riittää mulle kyllä ainakin. Useita kaahareita raastupaan rajannut Kauhajoen apulaispoliisipäällikkö Vesa Nyrhinen on nähnyt, miten nuoret sällit esittelevät Botnia-ringillä hankittuja taitoja myös tieliikenteessä. Yksikin tämmöinen hurjasteluvideo oli tehty sitten kun ne palasi sieltä. Että niillähän tämä tietysti saattaa olla vain kimmoke. Silti hänenkin mielestään rataharjoittelu parantaa ajotaitoja myönteisesti. Mitä enemmän niin kun autoilijoita vapaaehtoisesti menee tämmöisiin koulutuksiin, niin sehän lisää liikenneturvallisuutta, koska kyllä taitoja kehittää. Katsojamme Hannu Pylkkönen Helsingistä on lähettänyt meille postia. Hän pyytää kertaamaan kevyen liikenteen väylien liikennesääntöjä. Ajelen melkein läpi vuoden fillarilla ja törmään varsinkin keväisin tähän ongelmaan, että mennään ja poukkoillaan kuin ellun kanat. Pasi Kotro, kummat ovat